Mä oon sen ikäinen mies, että rupee enää hameväen perään huutelemaan. Aha. Musta tulee homoseksuaali. Homoismo. Tuhkaluukun mies. Että homoismo. Niin. Maailma on pullolla. Alastomia miehiä. No niin varmaa. Kyllä on! Ja tässä tulee... Melkoinen sonni! Hei, anteeksi siellä hyllyn luona. Ulos täältä! Mä en halua mitään naisia mun kauppaa enää ikinä. Sä tunnut vihaavan kaikkia naisia. Voi helvetti! Mä en tiedä mitään niin vastenmielistä ja sairasta kuin... Naiset. Kai se on uskottava. Ja sen takia mä halunkin... Sun takalistoa. Vielä tänään. Tänään? Mm. No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei ehdi! Sä oot seksikäs. Just nyt! Sen takia mä haluan kassit tyhjiksi mahdollisimman pian. Mä oon saanut aivan loistavaa idean. Mikäs se sun idea olisi? Musta tulee musta mies! Mamo. Ismo. Afrikkalainen hutuukko. Ootko sä nyt hyvä mies? Se on ihan lopullisesti. Ei. Mua ärsyttää, kun saatana ulkomaalaiset tulee tänne ja vie meidän naiset. Ole hiljaa. Ja ikävä kyllä, se tuntuu kovasti liittyvä etelämaalaisiin geeneihin. Hei, anteeks! Kyllä sun kaltaisilla tumma etelän kigolla kelpaa, mutta ei meikäläinen. Eikö näin muka oo? Mitä? Ha? Niin? Niin? Mä oon siis oikeessa. Älä hulluja. Musta tulee pedofiili. Naamuismo. Lasten raiskaja. Minäkin pidän lapsista. Ja nimenomaan. Eikö se ole mukava pitkästä aikaa päästä vähän... Vittu. Hei! Siellä hyllyn luona. Sinä pidät turpas kiinni. Sä et siis... Kerro asiasta poliisille. Onko selvä? Hei, hä? Ei. Perkeleen perkele. Meidän täytyy tappaa. Toi. Kai se on. Pakko. Ismo Laitela, teidät on pidätetty. Ei